Moi! Olen Nadira Hussain ja tämä on minun video-CV. Juuri nyt tein perustutkintoa tieto- ja viestintätekniikan varja-ammattipistoon. Tämä on täysitutkinto 180 opintopistosta. Aikaisemmin olen suorittanut kandidaatin ja maisterin tutkinto englannin kieli- ja kirjallisuudesta. Sen jälkeen muutin Suomen 9 vuotta sitten ja tein useita työtä asiakaspalvelusta ja myönnin työtä. Sen jälkeen vuonna 2020 mä sain mahdollisuuden työskennellä Microsoftissa heidän laboratoriodata-analytikkona ja se oli jaksa 1 vuotta. Sen jälkeen mä menin äitiyslomalle ja äitiysloman jälkeen, kun mä haluaisin tehdä mun urani tämä IT-alalla, koska kun mä olin Microsoftissa laboratorion työntekijä, sen aikana mä olin juuri kiinnostunut IT-alalla ja haluaisin tehdä mun urani tämä alalla. Siksi mä tein lyhyen kurssi Low-Code, No-Code järjestelmä taitotalossa. Se on Microsoftin Power Appin puolella. Ja sitten nyt mä olen varjassa, koska mä haluan koko tutkinto. Ja mä uskon, tämä tutkinto voi auttaa tehdä mun valoisa urani edessä. Kiitos paljon.